Tuotekortille tulee määritellä tuotteen varastoon liittyvät asetukset. Haetaan tuotteet osion alta tuotelistaus ja avataan haluttu tuote kynäkuvakkeesta, jolloin päästään muokkaamaan tuotekortin tietoja. Tuotteelle voidaan antaa EAN-koodi. EAN-koodi tulostuu lähetteelle ja varaston keräilylistaan. Ensisijainen EAN-koodi näkyy verkkolaskusanomalla. Kaikki tuotteet, joille tarvitaan varastoseuranta, tulee määritellä varastoitaviksi. Lisäksi, jos tuote tulee voida valita tarjouksille, tilauksille sekä myyntilaskuille, määritellään tuote myytäväksi, jolloin myyntitapahtuma vähentää tuotteen määrää varastossa. Valitse tuotteelle oikea yksikkö, jotta varastoraporteille nousee oikea yksikkötieto. Tarvittaessa pääset lisäämään uusia yksiköitä hallinnoi yksikköjä painikkeella. Varaston hallinnan kannalta on tärkeää määritellä tuotteen hintatiedot. Tärkein näistä on tuotteen hankintahinta, joka vaikuttaa varaston arvoon. Hankintahinta on pakollinen tieto aina, kun varaston hallinta on käytössä. Perushinnalla tarkoitetaan myyntihintaa. Tuotteen hankintahintoja voidaan määritellä myös toimittajakohtaisesti hallinnoi hankintatietoja linkistä. Lisää uusi hankintatieto painikkeella syötetään toimittaja, toimittajan käyttämä tuotekoodi ja nimike sekä toimittajan hinta kyseiselle tuotteelle. Mikäli toimittajakohtaisia hintoja on paljon, voidaan toimittajakohtaiset hinnat tuoda tuotteiden asetuksissa hankintatiedot välilehdellä olevan Excel-tuonnin avulla. Varastotiedot-osiosta nähdään tuotteen tämänhetkinen laskennallinen keskihinta, viimeisimmän erän hankintahinta sekä varastomäärät. Huomaa, että ohjelmisto laskee keskihinnan automaattisesti valitun arvostusmenetelmän mukaisesti, eikä tämä ole käyttäjän muokattavissa. Tarvittaessa keskihinnan voi päivittää varastosta päivitä keskihinta-painikkeesta. Oletusvarastopudostusvalikosta määritetään, mistä varastosta kyseistä tuotetta myydään oletuksena ja mihin varastoon hankintakirjaus oletuksena tehdään. Tarvittaessa varastotietoa voi kuitenkin aina vaihtaa itse varastotapahtumalla. Hyllypaikkakohdasta voidaan määrittää, mihin varaston hyllypaikkaan kyseinen tuote kuuluu. Tuotteelle voidaan määrittää hälytysraja, jolloin voidaan hyödyntää tuotelistaukselle rajausta näytä hälytysrajan saavuttaneet. Tarvittaessa tuotteen paino ja pakkaustiedot voidaan myös määrittää. Nämä on nähtävillä myyntitilauksella ja lähetteellä. Viimeiseksi määritellään vielä tuotekortin alalaidasta kirjanpidon varastotili. Muista lopuksi tallentaa muutokset. Tuotekorteille tehtäviä asetuksia voidaan tehdä myös massana käyttämällä tuotelistauksen käsittelykoria, valitsemalla halutut tuotteet näkymän vasemmasta reunasta ja klikkaamalla alalaidasta lisää valitut käsittelykoriin. Tämän jälkeen valitut tuotteet ilmestyvät oikeassa yläkulmassa olevaan käsittelykoriin, josta voidaan valita, mitä tuotteille halutaan tehdä. Päivitetään tässä esimerkissä vaikka tuotteiden hankintahintoja. Tuotteet avautuvat uuteen listaukseen, jossa voit päivittää tietoja sarakkeittain. Voit muuttaa tietoja jokaiselle riville erikseen tai vihreästä nuolesta klikkaamalla muutos kopioituu kaikille tuotteille. Muista vielä lopuksi painaa tallenna muutokset. Tämän jälkeen voit palata takaisin tuotelistaukselle ja tyhjentää käsittelykorin, jonka jälkeen voit valita uusia tuotteita koriin.